Tämän opetustuokion aiheena on lausekkeiden yhteenlasku. Samanmuotoiset yhteenlaskettavat eli termit. Kaksi termiä on samanmuotoisia silloin, jos niissä on täsmälleen sama muuttujaosa. Toisin sanoen, jos meillä on esimerkiksi termi 5x, niin sen kanssa samanmuotoisia on esimerkiksi -4x, 0,4x, -x tai vaikka 1/3 x. Tärkeintä on siis, että se lopussa oleva kirjain, se muuttuja on aina sama. Tuo kerroin voi olla mitä vaan. Se voi olla desimaaliluku, murtoluku, mikä tahansa. No näiden mainittujen termien kanssa samanmuotoinen ei sen sijaan ole esimerkiksi 3y tai vaikka 2a. Sen sijaan tuon 3y kanssa samanmuotoisia on taas esimerkiksi 1,5y, -y tai vaikka -6y, koska niissä on sama muuttujaosa eli se y. Samalla tavalla 2a kanssa samanmuotoisia on esimerkiksi -8a tai vaikka murtolukukertoimella 2/5 a. Tässä kohtaa kannattaa huomata, että pelkät luvut, ne muodostavat kanssa oman ryhmänsä, eli ne ovat kanssa keskenään samanmuotoisia. No miksi on sitten tärkeää tunnistaa, milloin termit ovat samanmuotoisia? Ainoastaan samanmuotoisia termejä voidaan laskea yhteen. Toisin sanoen, jos meillä on esimerkiksi lauseke 5x plus 3x, niin siinä, koska nuo termit ovat samanmuotoisia, molemmissa muuttujaosassa on pelkkä x, niin nuo voidaan laskea yhteen. Ja siitähän tulee vastaukseksi 8x. Ihan samalla tavalla esimerkiksi lauseke 3y miinus 7y. Siinäkin termit ovat samanmuotoisia, jolloin ne voidaan yhdistää. Lasketaan, mitä on 3 miinus 7. Se on -4 ja vastaus on silloin -4y. Eli tärkeää on huomata se, ainoastaan samanmuotoiset termit voidaan laskea yhteen. Niinpä esimerkiksi lauseke -8a plus 5b, siinä termit ovat eri muotoiset. Toisessa muuttujaosassa on a, toisessa b, joten niitä ei voida laskea yhteen. Tehtävää ei kuitenkaan kannata jättää tyhjäksi, vaan siihen pitää nyt sitten merkitä perään se sama lauseke uudestaan, eli -8a plus 5b on sievennettynä -8a plus 5b. Sen pidemmälle sitä ei voi viedä. No usein muuttujalausekkeet on kuitenkin vähän pidempiä. Ja tässä on esimerkiksi muuttujalauseke 5x plus 6y plus 7x miinus 2y. Ja siinä on nyt värikoodeen merkitty ne, mitkä ovat samanmuotoisia. Toisin sanoen, mitkä voidaan yhdistää. Ja 5x ja plus 7x voidaan yhdistää, niistä tulee 12x. Ja vastaavasti 6y miinus 2y, kun lasketaan yhteen, niin siitähän tulee plus 4y. Näitä ei nyt sitten enää voi laskea yhteen, koska ne ovat erimuotoisia. No usein, varsinkin kun vihkoon tehtäviä tekee, niin harvoin viitsii värikyniä ottaa esiin, vaan se lauseke on monesti vaan yhdellä värillä. Sieltä sitten voi halutessaan esimerkiksi alleviivata ne samoin ne termit, jotka voi yhdistää. Eli esimerkiksi yhdellä viivalla alleviivaisi tuosta 4x ja miinus 5x ja sitten vaikka kahdella viivalla tuon plus 2y ja plus 8y. Ne voidaan laskea yhteen. 4x miinus 5x, niin kun ne lasketaan yhteen, niin siitähän tulee miinus 1x, joka edelleen voidaan sieventää, eli se on pelkkä miinus x. Ja plus 2y plus 8y, niin siitähän tulee plus 10y.